Mehiläispesien maalaus, eli nämä mehiläispesät on maalattu tuolla Tikkurilan Teho 580X ulkomaalilla. Ja tässä on käytetty sellaista menetelmää, että noi pesät on maalattu kolmen osaston torneissa. Sillä tavalla, ettei tähän saumaosaan mene maalia. Sitten toinen sellainen tärkeä juttu on, eli mä oon heti ottanut maalit käyttöön, kun mä oon käynyt hakemassa. Tässä on 20 litraa samasta maalia. Suoraan sekoittimesta ja ilman ohenninta. Toi on tärpätti ohenteinen öljymaali. Ilman ohenninta tulee kaikista paras tulos. Tässä on pesän pohjia. Tossa on kattoja ja ruokintalaatikkoja. Yhden, minkä mä oon tässä huomannut, niin aina kun maalataan näitä palikoita näinkin paljon, tässä on jo satoja näitä, niin täytyy tehdä semmonen järjestelmä, että tää kuivaa hitaasti tää teho. Se on noin suunnilleen 24 tuntia ennen kuin se on sellainen pintakuiva. Ja niin aina kääntää sitten ylös alasi, vaikka ei niinku takapuolta juurikaan maalaisi näistä laatikoista. Eli tää on vaan ultravioletti suoja auringon valoa vastaan, ettei se tuhoa näitä styroksilaatikoita. Mutta se kannattaa kuitenkin tehdä se, että kääntää nämä kerran toisinpäin ja katsoo katvepuolet. Niin sinne on aina jäänyt sellaisia katvepaikkoja, niin kuin maalaamattomia paikkoja. Ne on helppo sitten, kun ne on vielä tässä maalauspisteellä, niin korjata. Ja tässä on niin kuin nämä styroksilaatikot tulee tuolta toimittajalta valkoisina. Eli täysin valkoisina. Tästä mä oon maalannut jotain kääntöpuole. Tässä on katto. Tässä on toinen katto. Näköjään vielä vähän on märkä. Eli tää on sikäli hyvä tää styroksi, puhdas styroksi, siihen voi maalata suoraan päälle. Ei tarvii mitään pohjamaaleja ja systeemeitä. Suoraan tätä tehoa päälle, niin hyvä tulee. Tässä on kääntöpohjallisia pesän alustoja. Eli näihin tulee kääntöpohja. Kääntöpohja on tässä tällainen levy. Nääkin on sellaisia, nää täytyy maalata molemmilta puolilta. Eli siinä alkaa ole, kääntöpohja tulee suunnilleen tolla tavalla tuolla. Elikkä semmonen mehiläispesien maalausprojekti.